Just before closing time. Joo, me ollaan tällä hetkellä Parastunturin juurella. Oikeastaan me ollaan kyllä jo vähän aikaa tähän haikattu tämmönen muutamasta metriä korkeuseroa, mutta tänään tosiaan matka suuntautuu tänne Parastunturille. Tää on tämmönen jylhä Hainevä vuori, joka näkyy tuolta Kilpisjärven kylästä oikein upeasti tänne Norjan suuntaan. Tää on tässä ihan muutaman 10 minuutin ajomatkan päässä tuolta 3 valtakunnan rajapyykiltä. Ja tää on tämmönen 1400 metrin huippu ja tosta toi kärkijoukko onkin menossa tonne huipulle ja me ollaan jääty tänne sitten patsastelemaan tänne vähän alemmas ja kuvaamaan. Ajatellen laskijoita, niin kiivettävähän tossa tietysti on, että tuolta kelkkareitiltä tänne matkaa on ehkä noin 4-5 kilometriä tonne huipulle, jotenka siinä saa kyllä lykkiä jo ihan reilusti. Mutta mäkenähän toi on aivan käsittämättömän upea. Siitä tulee huipulta useampi ränni, josta sitten voi valita ei ehkä oma laskutaitonsa mukaan, koska kaikki on suhteellisen tasajyrkkiä, mutta kuitenkin sitten siinä on vähän leveämpää ja sitten on vähän kapeampaa, joten sillä tavalla siihen saa sitten variaatiota. Näyttäisi huippu kuitenkin semmoiselta tai mäki, että sitä voisi tuupata sitten vähän reilummin, kun se aukeaa tommoselle kentälle. Ensimmäistä alkaa pikkuhiljaa saavuttaa huippua ja luultavasti siellä vedetään sitten patukat naamaan ja vähän nestettä, jonka jälkeen ruvetaan arpomaan, että kuka sitten laskee ensimmäisenä. Mutta katsotaan, että miltä nuo laskut näyttää tuossa Paraksella. Nyt teillä on oiva tilaisuus kertoa, että miltä Paras tuntui. Ai Paras on paras paikka laskea. Nyt meni nauhaan. Hyvä. Muutama viikko tämän jälkeen